ilman portaita. Täytyy varoa metalliosia. Niin. Odota, tämähän käy. Moi. Pitääkö mennä? On Meneppäs nyt siitä. niinku reitti vapaa. Kyllä se Seitsemän- hyvää tekee. 7 vetoa. Niin, ja sukellus. Ei hyväksytä, jos tukka ei kastu. Ei silloin tukkaa. Tästä tulee toinen. Ja seuraava. Expelle. Mahis. Ei tuu mahista. Ai tää ei oo mahis, vaan tää on möhis. Toi oli mahis ja tää on möhis. Älä kaadu. On vähän liukka. Portaat. Ja sukellus. 7, 8, 9, 10. Ei ollut sukellusta, hei. Ei vitti kun tukka kastuu, ei kun se käy. No niin, selvä. Hyvä tekee. Ja sit on mun vuoro.